Kari Kopparoinen, härkää tai luikuria sanoo, että härkää tai luikuria. Kari Kopparoinen, nyt lämmitetään saunaa täällä. Osot siellä? Täällä on pihkaa, tämä juttu. Haisee, tuoksuu niin perkele hyvästä. Mäntysuoppa, mäntyrantaa. Pihkaa sanoo, osot siellä? Kiveet on sieltä pohjoiselta, ennen tekijö kiveet. Aspetos kiveä perkele tulee kuntoon, sanoo, että harvia, sanoo, että osot siellä? Kari Kopparoinen perkele löylyä, sanoo, että siellä Lempelä kisa. Tapani Perttala Tapsi oli mukana. Perkele, hurri ulos saunasta saatanan, että ei se onnistunut saatanan, että hämäläiset lähti lentoon, kato. Ei Kari Kopparoinen mukana. Kari Kopparoinen. Yki oli mukana, Pekkasen Yki. Helvetti, usot siellä. Tämä on hyvä juttu, tämä sama. Suippia kiityt Lotta Lundgrenin, ei sota tuimakaan tätä puita huimaa. Pom, patterit paukkuu, korot haukkuu, joo. Eltakajärven jää, taakse ei jäänyt elämää. Oi, suoli santa tuolla antaa, joo. Varjoissa honkien Lotta Kanttini, suippia keitettyä Lotta Lundgrenin, ei sota tuimaa. Om vi för temperatur där då? Lämpiga perkele, Kari Kopparoinen. Osat siellä? Tänne löylyyn ottaa. Horri sauna, perkele. Horrilaiset täällä, horrit. Tanskalaisia kiljua, kato. Täällä on saunaa, sanoo. Kato, Pihtilän Drengels mukana täällä. Se Orho, ei kun se nimi oli... Perkele muista nimeä, kato. Kova kalastaa se Pekkasen poika. Ei Pihtilä. Muista nimeä, kato. Kato, tulee vähän tavaraa tosta. Oho, no teet rassaa. Ai. Kato, tässäkin tullut, että mitään täällä. Sementtiä. Tavaraa. Koorautaa. Pitää tästä lukea. Novgorosta tullut saunavettä. Unkarilaisia meillä olisi lähipäin. Unkarilaisia jätkänpetiä sanoo, että hankari haskijat. Osat siellä, Kari Kopparoinen, perkele tullut, harviaisia tullut, että kato, tää pötty menee kohta rikki. Pötty saatanan, että Jumalan vettä tulee tänne, Jumalan vesi, kato. Täytyy laittaa lämpimävää vettä, saatana. Täällä on suihku kanssa. Suihku, pioneerin suihkua, Kari Kopparoinen. Tänne kattoon kulttuuria, perkeleitä. Lentokoneen mä tuun saapottaa sieltä vastaan siellä, mikä se on, Nyköping. F11, Nyköping. Mikä se on? Uusi kylä. Sellaista siellä Suomessa ja Danskassa kanssa. Nyköping, Danskassa. Lanskalaisia pottuluja. Nyt tulee vettä perille, ja lähden vettä tullut. Nekalamökki vettä tullut. Ukkosen mökki siellä, Nekalamökki. Ukkonen sanoi, että Ukkos tullut, että nyt tullut. Vetele vetää ja pioneerisauna sanoi, että käytiin se pohjoisella joskus ja Martti Stori. Oli kolmas löylyä perkele, että se käytiin aika virolaisen sauna kanssa. Moldavista oli semmoinen jätkä. Moldavia löylyä sanoi, että Herra Jumala. 110 astetta oli lämpöä vesi. 110 täytyy tehdä vihtä, saatana. Vihtoja sanoi. Amianton täytyy tehdä vihtoja, sanoi Amianton. Eno perkele. Eno sanoi. Täytyy lähteä vihtoja.
On täällä vanha kanssa. Muovi vittu. Tämä kelpaahan se tämä. Kerit sanoitte. Kato, täytyy laittaa sitten pakasteen vähän vihtoa kanssa. Mä kävin nukkosia siellä, kato, olisiko siellä Lempelän kisa. Saunassa käytiin. Bertalan Tapio oli mukana. Tapio. Terveisiä kaikille. Ajatellaan. Hämäläisiä, sitten karjalaisia. Kulttuuria. Ei tuu tänne, ei sotta viitte lähteä katsomaan kulttuuria. Täällä on paljon kulttuuria täälläkin. Että. Kulttuuria, perkele. Sipulia täytyy katsoa, sipulia. Sellaista. Täällä on kato, mikä se suomeksi tämä? Humle, saikkaa sana. Tehdään kaljaa, pilsteriä, karjan olutta. Kallaisia olutta, kato, tällaista. Kuivia nää. Kasvaa täällä. Karikopparonen. Täällä menee, kato, ne kasvaa tässä. Ne koivun päälle tonne. Sitten tonne päin lähtee kanssa. Kulttuuria. Maanviljelijöille humle, se ruottista humle. Kauria velli, kato, kauria velliä, perkele, kato. Jaloviina, konjakkia, pertua. Pohjanmaan kautta. Läpi Orjaalan ja kautta Huittisen makkarasoppaa. Hyttysiä sano, hyttysiä. Usotsia, karikopparonen. Täällä kato tulee kauria tullut. Kato. Kissalle ruokaa talvella. Kato. Mikä se on kaura? Kauria velli. Täällä tulee tämmöisiä kukkia kanssa, kato. Hämäläisiä. Me lähdettiin kato Suomeen tämmöisiä kukkia joskus, näitä kato. Ne kasvaa kuinka Lempelän kellossa nämä. Kaikki nämä kanssa. Munkkia. Kiskoolia. Tuli niitä mukaan kanssa sinne. Lehmät syö näitä. Lehmät, molika. Kato täällä niinku. Pieni hiiri. Tuo tulee väris ottaa pois. Kissa tappo, saatana, kraatari. Tämä kyllä iso sonni. Taisi tulla saunasta, kun se hännänpää oli märkä. Täällä tulee tilliä, kato. Tilliä. Basilikkaa, pizza grytta, pizza. Herneitä. Mansikoita, kato, mansikoita. Tämmöisiä hienoja mansikoita. Mount Everest. Tätä näyttää. Mansikoita. Mansikoita sanoi, että. Täytyy lähettää paketti sinne Suomeen, mansikoita. Ne on liian pieniä, mutta ei se väliä. Hyviä ne on. Ei mitään sokeria saatana saa laittaa siihen. Hunaja. Näitä, kato. Goodyear. Kato. Tämmöisiä pieniä. No niitä smultronia. Koulunoja, kato, sinne Vähäjärveen. Kasvoi tämmöisiä. Ja tuli tavallisia mansikoita. Näitä. Mount Everestia. Ne kasvaa ylöspäin nää. Ei vielä valmista. Tuolla on kato täällä. Oho, luuteet rassaa, kato. Kato, karikopparonen. Vitamiinia. Vitamiinipillereitä. Tomaattia tulee kanssa. Sipuli, eikö kaalia. Kaalia mansikoita. Hyvät herrat. Täällä tulee iso, kato.
Otet rassaa, saatana. Ne kasva, kun laittaa nämä maahan. Kato. Monteverest. Lait heittävän. Nyt tulee mustikoita kanssa. Mutta ne on pieniä just tässä, mutta tuolla peräpellolla on isoja. Mustikoita. Pieniä ne on. Vielä tulee sadetta vaan tulee, että tulee isoja, kato. Mustikoita. Lentokone saapuu. Helikopteri saapuu. Tämmönen laittaa kato kasvaan tänne. Tonne. Tullut huetteen. No nyt täytyy laittaa puita tänne. Kiuassa oli puita. Lämpö tullut huetteen. Kuka kuolee, ei saatana juo tämmöstä myrkkyä merkillä. Täytyy lopettaa vallaan tämmöstä paskaa. Ja vaarallista juoda. Ottaa kato ruoste pois. Hevoskengästä ottaa ruoste pois. Ei saa juoda. Humle ylös. Humle. Tonne ylös. Savusauna. Mulla on kiuas täällä kanssa, kun vanha kiuas. Meni rikka tuo. Se oli semmonen savusauna. Perkele, että tuli häkälöylyä meni. Haarallista, kato. Häkälöylyä sanoi, että täällähän se on nyt. Lyttelemästä tämä ykylä iso härkä. Taisi tulla saunasta, kun se hännänpää oli märkä. Tämmönen kato, kiuas. Täällä. Kyllä se pelaa vielä, mutta se on savusauna. Kiuas. Ai vähän ruostunut. Ei saatana. Ruostunut vähän rikki. Kulttuuri on kiuas. Kulttuuria sanoo. Ei taisto tämmöistä tehnyt. Mä annan öljytunnerit, kato. Öljytunnerit on hyvät. Mun voidaan öljytunnerit ja sit ei savusauna täytyy ilman savupiippua. Paras. Hattulan kirkon ovi. Kato, Hattulan kirkon ovi. Martille kato, Hattulan kirkon ovi. Mä saan. Ja kunnon kirves perkele, että. Kato, että. Kirves sanoi, että. Laakin peli. No moikka. Nyt täytyy laittaa puita hellaan. Moikka.